成個烏船。別代嘅過歐嘅 UX 啊，亂代嘅過yli 3 vasen eri 6 nyppy vasen nopea risteys 3 oikea M 110. Oikea eri taakse 5, lyhyt oikea eri 150. Pitkä oikea loiva 100. Vasen loiva 140. Pitkä vasen eri 3, lyhyt oikea M kierrä mene 350. Joo. Hae oikea loiva yli 330. Oikee jatkaa 6 aidalta, lyhyt oikee M 380. Lyhyt oikee eri 7. Nyppy vasemmalta oikee loiva 4. Pitkä vasen loiva. Kirraa metsältä, lyhyt vasen M 3. Pitkä oikee eri yli, kirraa vähän 200. Jarru, vasen tiukka älä, 130. Ladolta oikee takaristeys, kierrä paalit. Jatkaa nyppy oikee eri. Ja piirun pitkä vasen eri kirraa vähän 200. Hae, lyhyt oikee K taakse, sumppu 101. Vasen täys yli 140. Vasen nopea paalialussa pidä ja oikee K aukee 100. Oikee täys 7. Vasen loiva yli 6. Nyppy oikealta vasen K pidä 2, oikee K aukee 5. Oikee K yli alussa, kierrä paalit 3. Nyppy pitkä vasen M 140. Nyppy 1 vasen nopee 3, vasen tiukka risteys tilaa 100. Oikee loiva 9. Nyppy vasen helppo 5. Nyppy täys 190. Nyppy täys 7. Pitkä oikee eri ylös mene. Jatkaa nyppy täys 100. Lyhyt vasen M pidä taakse. Ja pirun pitkä oikee eri aukee yli lopussa. Jatkaa 6 asfaltille, oikee nopee 5. Vasen takaristeys kierrä 6. Lyhyt oikee K pidä. 3, vasen tiukka. 4. Lyhyt oikee K taakse mene 7. Vasen täys yli 7. Oikee eri yli pidä 5. Vasen K aukee. Jatkaa vasen loiva 6. Oikee nopee taakse 5. Vasen K 6. Nyppy täys 110. Vasen tiukka yli liukas 6. Oikee loiva 110. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen M pidä. Ja pirun pitkä oikee eri aukee yli lopussa 180.
oikee täys yli 5, oikee loiva yli 150. Jarru vasen nopee 160. Nyppy oikee laita täys 5. Pirun pirun pitkä vasen loiva kirraa vähän 8. Nyppy täys 7. Oikee loiva 100. Vasen loiva. Jarru 100, lyhyt vasen ja oikee takaristeys 130. Pitkä vasen loiva 4. Oikee K, loiva alku 4. Vasen tiukka loiva alku. Ja nyppy oikee K aukee. Jatkaa 3 oikee nopee älä 4. Lyhyt vasen nopee. Ja nyppy oikee K pidä 2 lyhyt vasen nopee. Jatkaa 3 vasen tiukka kirraa. 2 oikee loiva yli 9. Pitkä oikee loiva kirraa eriks yli, pidä 3, vasen K kierrä sumppu ja nyppy 6. Lyhyt oikee eri yli, 121. Paalulta, lyhyt vasen K älä sumppu 100. Lyhyt oikee K älä, 380. Vasen tiukka kierrä paali, 100. Pitkä oikee M, kirraa renkaalta nopeeks, 100. Vasen hidas älä, sumppu, 9. Oikee loiva. Jatkaa lyhyt oikee eri yli 41. Lyhyt oikee eri älä. Jatkaa 3 oikee nopee älä 3. Lyhyt vasen. Ja oikee takaristeys 5. Pikku nyppy 3 vasen nopee pidä. Ja oikee hidas pyöree 190. Vasen loiva ja oikee loiva aukee maali. Sitten se baari siellä ojas siitä yhdestä.